No joo, tänään jatkuu Jengit-sarja täällä Kontulassa ja kuvaamaan taiteilijan nimellä Ville nimistä kundia. Kertoo vähän, mikä buuki on Kontulassa. Tää mun Jengit-sarja on osa Markun kulmassa liveä ja tänään tosiaan jalkaudutaan Kontulaan. No niin, tervetuloa tänne Markun kulmassa ohjelmaan. Ja ollaan tässä Kontulassa livenä Villen kanssa. Nimi muutettu, eikö niin? Joo. Haluatko sä kertoa itsestäsi vähän? Joo, eli mä oon Ville. Asun täällä Kontulassa. Ja mitä nyt sellaista? Ei sen enempää. Joo, ei. Kiva, kun otit yhteyttä. Tämähän lähti siitä liikkeelle, että mä kävin Stacylla kuvaamassa mun Jengit-sarjaa ja kyselemässä siellä vähän nuorilta, että mikä meininki. Ja paljon puhututtanut toi, kun Maria Ohisalo kertoi, että hän puuttuu kaikin keinoin nuorisorikollisuuteen ja jengiytymiseen. Ja sitten meidän sisäministeriltä kysyttiin, että mitä nämä kaikki keinot on. Ja Maria Ohisalo osasi sitten luetella, että tiukennetaan aselakia ja palkataan koordinaattori. Ja miten tämmöinen aselain tiukentaminen näkyy vaikka sun arjessa? No, ei se kyllä niinku auta yhtään, että jos aseelle on tarvetta, niin kyllä sen saa. Joo. Ihan niinku, vaikka netistä sopivaa kaupat ja... Okei. Niin. Niin helppoa saada aseen. Niitä niinku on saatavilla. Joo, todellakin. Ja mitä vaan niinku tavallaan rahalla saa. Niin. Mimmosista hinnoista puhutaan, jos nyt niinku... Sellaiset 500-1000 euroa. Okei, et sillä saa toimiva aseen, millä... Joo. Pystyy sanotaan vaikka metsästämään. Joo, metsästämään. Niin, puhutaan nyt metsästämisestä. Miten tuo jengiytyminen muuten, että jos ajatellaan jotain koordinaattoria, niin onko tämmöinen koordinaattori, pystyykö se auttamaan? No, ei se kyllä oikein pysty. Et se on just sellaista, että nuoret alkaa varppaamaan niinku rikollisuutta. Et ajattelee, että se on jotenkin siistiä, mutta ei tämä kyllä todellakaan ole. Joo. Et hengataan just jossain Kontulan erikämpässä. Niinku, ei mitään tietoa, mitä tapahtuu. Siellä saattaa vaikka puukos tulla ja jossain pikkuriita tilanteessakin. Okei, niin päihteet varmasti niinku lisää sitä. Joo, totta. Sekavia tilanteita. Kyllä. Miten toi, ootko koulussa vielä vai? En ole koulussa. Joo. Miten mihin vaiheeseen lopetit? Mä olin kutosluokalla, niin mä lopetin käymästä. Okei. No nythän on tää hallituksen lanseeraama oppivelvollisuus 18-vuotiaaksi asti. Joo. Niin miten se on sun arjessa näkynyt? No, eipä oikein mitenkään. Joo, että... Sitä vaan ei jaksa käydä siellä, niin sitten ei vaan mene. Okei, no mutta olisiko mahdollista löytää jotain kiinnostuksen kohteita, että välttämättä se mainitsemas pirikämppä ei ole se ainoa juttu? No, joo, mutta se on aika vaikeaa, kun siihen porukkaan joutuu, niin siitä on tosi vaikea päästä irti, että siellä on sitten kaikki kaverit ja... Joo. No, mitä mieltä sä oot siitä, kun mä oon esimerkiksi ehdottanut, että nuorille esimerkiksi jos kannabiksesta jää sen ensimmäisen kerran kiinni, niin se ei ole hyvä idea, että siitä tehdään heti merkintä käyttörikoksesta, vaan se, että revittäisi väkisin siitä kaveripiiristä pois. No, ei se kyllä ehkä auttaisi, että revitään siitä kaveripiiristä pois, koska sit saattaa just syrjäytyä, että ei ole läheisiä, ei ole kavereita. No, mutta tavallaan se ajatus, että jos ajatellaan, Jenkeissähän ne on vienyt sitä ehkä äärimmilleen, että tämmöisissä tapauksissa niin nuoret saatetaan sijoittaa tämmöisille metsäleireille. Siellä on kaverit ja ohjaus paikan päällä, mutta toiminta on hyvin armeijamaista jopa. Joo, ei sekään ole sit hyvä juttu. Et mun mielestä et kannabis on just sellainen, että siihen ei voi niinku silleen jäädä koukkuun. Et se saattaa kyllä muodostua tavaksi, jos sä tykkäät siitä niinku olosta. Ja. Mut siitä ei tule niinku mitään refloi, että niinku esim. Kiristä tulee, alkaa niinku, ei saa unta ja kaikkea tällaista. Ja. Miten sä näet päihteiden saatavuus? Onko niitä saatavilla Helsingissä? On niitä todellakin saatavilla. Ja. Se on, mennään just jonnekin Torselaimella. Niitä on tosi helppo löytää.
Joo, no ei me ei mainosteta nyt liikaa keinoja, yeah. Mutta jos vertaillaan, että niin kun ajatellaan, saanko mä kysyä, minkä ikäinen sä oot? Mä oon 16. Joo, niin tota, jos niin sullehän ei kaupassa pitäisi kaljaa myydä, niin kumpi on helpompi sulle hankkia se oluet tuosta viereisestä Lidlistä vai huumeita katukaupasta? Molemmat on yhtä helppoja. No okei, okay, okei. Okay. Että sopivaa kaupat jonkunkaan, pitää olla vaan rahat valmiina. Niin, mutta mä meinaan, että jos niin meet tuohon Lidlin tiskille ostoksille, ei niin... Ei sieltä varmaan huumeita saa. Niin, mutta olutta meinasin, että onko se oluen ostaminen helpompi Lidlistä vai huumeiden ostaminen kadulta? Varmaan oluen ostaminen Lidlistä. No, okei, okay. Että sitten henkkareita ei kysytä iän puolesta kuitenkaan. No, kyllä niitä kysytään, mutta tosi monilla on just sellaiset niin väärennetyt henkkareita. Joo, joo, joo. Sitten monet taskuttaa, että... Okei, okay, taskuttaminen. Mä ehkä tiedä arvaa, mitä se tarkoittaa, yeah. Mutta jos se ei yleisö, niin se on siis niin sanotut juoksukaljat. Ei olisi juoksut. Heittää okay. Vaan reppuun ja ostaa jotain pientä. Okei. Okay. Niin. Mä sit jää kiinni, kun Lidlikin on sen verran iso toi kauppa. Et sit se menee kaikki tohon hävikin piikkiin. Joo. Et tavaraa katoa, niin ei ne jaksa alkaa niinku kameraltakaan kattoo. Joo. Mutta ehkä se on niinku, mitä mä ite näen siinä, että siinähän sit nimenomaan nuoret taas saa päihteitä käyttöön. Mm. Se taisi sitä itekin tulla 16-vuotiaana kaljaa juotua. En lähde tässä mitään niinku saivartelemaan asiasta. Mutta se, että mulla oli ainakin itellä se, että mietin, että mulla oli jalkapallo ehkä semmoinen juttu, että mä juoksin pallon perässä ja se oli se mikä ehkä piti pahimmista rötöstelyistä itteensä poissa. Voisitko ajatella, että sulla olisi joku harrastus, mikä olisi sitten semmoinen hyvä juttu? Kyllä, siis mä harrastin itse nyrkkeilyä. Joo. Mut ei se sit oikee toimi. Okei. Okay. Jos sinne porukoihin on joutunut, niin sit käy joku kerran viikossa treeneissä, hakkaa jotain säkkiä, niin ei se oikee auta. Mut jos ajatellaan nyrkkeilyseuratoimintaa, niin eikö sinne messiin pääsis kuitenkin, jos menis vaan? Joo, pääsee, mut sitten tässä just täällä Kontulassa, täällä on niinku tosi köyhiä perheitä. Et, niinku, valtion vuokrakämpissä asutaan. Joo. Sitten ei oikein rahaa sitten niinku ylimääräisiin menoihin. No, mutta me poliitikot moni tykkää aina puhua siitä, että kaikilla nuorilla on mahdollisuus harrastaa. Niin toteutuuko se, että kaikilla on rahaa harrastaa? Ei toteudu. No tää on mikä mulki on vähän fiilis, kun itse siis kamppailulajiseurassa toimin valmentajana, niin sitä monesti näkee, että nuoret vaan putoo pois sieltä, että ok, Kelasta pitäisi olla rahaa saada harrastuksiin, mutta aina se ei mene niin, aina ei perheet jaksa hakea niitä rahoja lastensa harrastuksiin. Siitä voi toki monta asiaa syyttää, mutta vähän sitä mä haastan, että kaikille ei välttämättä ole mahdollisuuttakaan mennä harrastuksiin. Ei, okay. Olisiko sille mahdollista tehdä jotain? Ja nehän kulkee käsi kädessä, että vähän sanon kyllä, että itseä niskasta kiinni vaan, eikö niin, siinä on osa. Mutta toinen osa sitten, että onko se aina mahdollista, että sä voit kävellä, että jos sulla on se fiilis, että nyt sä haluat mennä nyrkkeilyseuran puolelle, niin onko se ovi avoinna aina? Ei se aina ole. Niillähän on just sellaisia niinku kausia, että aloittelijat pääsee joku tietty kuukausi aloittamaan. Ja. Ei niinku suoraan pääse. Joo. Mutta ehkä nuorille enemmän harrastusmahdollisuuksia voisi olla hyvä juttu. Joo, todellakin olisi. Ja semmoinen, mihin tavallaan kaikille nuorille on avoimet ovet. Et Islannissahan on esimerkiksi ollut malli, että nuoret saa harrastussetelin, mikä arvoltaan noin 100 € kuussa. Ja sen voi käyttää mihin harrastukseen itse haluaa. Se on tarkasti korvamerkittyä rahaa, että sitä ei siellä Lidlissä voi lihapulliin käyttää, mutta se urheiluseuroilla se kelpaa niin kuin kuukausimaksuksi hyvin. Niin olisiko semmoinen ehkä? Sellainen mun mielestä toimisi. Että se olisi niin aina mahdollista. Tämä nyt itse, toki kun on urheiluseuratoiminnassa mukana, niin tämä taas toisi sitten hyvin seuroille lisätuloja. Niin tämä voisi olla molemmin puolin niin kuin hyvä vaihtoehto. Mutta olisiko ole, sä et ole 6. luokan jälkeen käynyt, niin kuin, kerennyt kouluun, voiko näin niin kuin sanoa? En ole kerennyt. Mut mitkä siellä olisi semmoiset, paljon puhutaan saksaa, jos mä tykkään aina vertailla vähän muihin maihin ja nähdä vähän avoimemmin tänne, että niin kun ei tässä suppeessa Suomen ympäristössä, niin Saksassa puhutaan paljon oppisopimuskoulutuksesta, niin voisiko se olla sun juttu, että pääsis duuniin, opiskelee jotain ammattia? No ei kyllä ehkä. Okei.
olisi se nyt ihan kiva saada duunia ja päästä elämässä eteenpäin, mutta se olisi tosi vaikeaa. Joo. Et mä olin 11, kun mä aloitin polttaa pilveä. Joo. Siitä kovempiin huumeisiin. Joo. Ja tällaista. Joo. Mutta se voisi olla kuitenkin yksi mahdollisuus, millä tavallaan pääsisi ottaa itteensä niskasta kiinni. Joo. Onko se itse, mitä, jos olet jonkun verran käytät, niin mitään, niin kuin, onko Stanista näksä, että on mahdollisuuksia päästä niin kuin katkolle tarvittaessa? Pääsisi irti siitä putkesta? On. Tuolla Lahdessa on ainakin katkohoitoja. Niin, mutta siis Stanissa Helsingissä, niin onko Helsingissä mitään mahdollisuutta, että jos sen, haluttaisiin nyt, että lähdetään tästä nyt katkolle, niin onko mitään paikkaa? Varmasti on. Mut mä oon itse pari kertaa ollut katkolla, mutta se on just tuolla Lahdessa ollut. No mutta tämän mä näen, siis mä oon pikkasen taustoiteen, niin mun mielestä Helsingistä ei löydy paikkaa, mihin voisi mennä. Että nyt mä haluan lopettaa tämän. Varsinkin jos on päihteiden alasena, niin se taitaa olla vielä hankalempaa. Joo, et sitten ei voi syöttää mitään korvauslääkkeitä. Niin. Kun ei tiedä niitä, mitä on vetänyt. Niin. Sitten saattaa tulla vähän ikäviä sivuvaikutuksia. Joo. Mutta olisiko se enemmänkin, että se olisi se niinku tavallaan, miten se nyt sanotaan, nollakynnyksen mahdollisuus aina hypätä pois renkaasta, jos itsellä semmoinen hetki on, että haluaa pois vääristä piireistä, tai niin. Mikä mä oon arvostelemaan, mikä on väärä piiri, mut päihteiden käyttö ei varmasti pitkäikäisen elämän tie oo. Joo, ei se kyllä oo. En suosittele ikinä aloittamaankaan. Joo. Kannabista voit mun puolesta testata, mutta ei kannata siirtyä sinne kovempiin. Joo, et ne vie paljon. Joo, ne vie sitten melkein koko sun elämän. Mutta jos mä tässä vähän niinku rivien välistä luen, niin töissä et käy, niin millä sä rahoitat tän päihteiden käytön? Rikoksilla. Okei. Okay. Murtoja, ryöstöjä. Joo. Mutta eikö se ole aika rajua ja siellähän voi tulla vastaan vaikka mitä? Onhan se. Et kyllä mua ainakin pelottaisi niin kuin murto- tai ryöstökeikalle lähteet. Mitä siellä sitten vastaan tuleekaan? Se on sitä, kun on niin sekaisin, ettei ymmärrä mistään mitään. Joo. Niin. Sitten sattuu yhtäkkiä herät jostain, niin kuin, jostain kalastusvajasta. Joo. Sulla on reppu tai kaikkea, mitä sä oot sieltä vienyt. Sitten sä oot vaan nukahtanut siinä. Aika kova. Joo. Onko sä vielä poliisin kanssa joutunut tekemisiin? Ikävä kyllä. Joo. Mut se aika ilkeä, kun nuorelle merkintöjä tulee, niin sanotaan, että varmaan poliisiura taitaa olla haaveet ainakin ohitettu siitä. Itse asiassa ei oo. Okei. Okay. Alle 15-vuotiaan alaikäisenä, niin on myös mahdollista saada rikosrekisteri. Okei. Okay. Jos tekee niinku joku suuren rikoksen, ja sit joutuu noin niinku 15-vuotiaan rinnaan. Joo. Et sit jää se merkintä, mut sit se pyyhkiytyy yleensä silloin 15-vuotiaana. Joo. Mutta miksi mä vähän tätä poliisiksi kyselin, koska mulla on pari frendiä, mitkä on poliisina, ja niillä oli nuorena vähän niinku kaksi vaihtoehtoa. Et, ei nyt viitti hirveän enempää puhua, mutta oli aika vauhdikkaita nuoruuksia ja sitten valitsivat sen tien, että lähtivät sitten poliisiksi. Et mä en tiedä, kohtaako siinä sitten vähän sunkin katseesta huomasi, että saattaisi jopa poliisin hommat kiinnostaa. Ei kyllä itse asiassa. Okei. Okay. Mutta näin mun frendeen, niillä oli ihan selkeä se, että niistä varmaan, että niistä tulee joko karkeilla termeillä, niin joko poliisei tai rosvoi. Ja näistä parista kaverista tuli sitten poliiseja loppujen lopuksi. Ja tää on mitä aika paljon niinku jenkeistä lukenut alan kirjallisuutta, niin siellä niinku nuorille just siellä on niinku vaihtoehtona oikeastaan, no siellä on armeija on se paikka. Että se on joko armeija tai rikollisuus on sit mikä syö tosi paljon nuoria. Ja toi ajatusmaailma, mihin mulla tuli tästä semmoinen oli, että me vietiin poliisin neuvottelukuntaa aloite siitä, että poliisin pitäisi näkyä enemmän koulussa. Mitä mieltä, jos sä ajattelet silloin, kun vielä koulussa kävit, niin jos poliisi olisi siellä enemmän näkynyt positiivisesti, niin olisiko se vaikuttanut jotenkin? En usko. Joo. Kyllähän sitä kävi siellä aika useinkin. Joo. Pari kertaa jopa vuodessa. Joo. Moikkaamassa, kyselemässä, että miten menee ja tällaista.
mut sit oma kohdalla se on enemmän silloin muksun ollut sellaista, että mä tulin mä hakemaan mua. Joo joo. Et mä olin just jostain niinku hatkoilla. Ja sit mä oon käynyt siellä moikkaa kaveriin. Ja sit puukottelin jonkun. Okei. Okay. Mä kutosluokalla puukotin jonkun nuoren siellä. Jäi henkiin. Joo. Eihän se nyt hyvä juttu ollut. No ei todellakaan. Aika raju taustaa. Mutta mä enemmän ajattelen sitä, että sitten meiltä tuli poliisilta ja Aapion suulla se, että nykyäänhän koulukäynti ei enää niin kuin järjestelmällisesti kaikkiin kouluihin tehdä. Mutta se, että voisiko siellä olla oma ajatus siinä, että kun olisi siellä niin kuin lähiön nuoria tai lähiössä kasvaneita, mitkä on sen lähiön kasvattaja, niin ne tulisi sinne tavallaan omalle koululle puhumaan poliisina niin kuin asioista, niin kuin ne siellä lähiössä on, niin voisiko se muuttaa jotain, kertomaan, että muitakin vaihtoehtoja on. Kyllä se saattaisi toimia. Ja nimenomaan se, että jos ne sitten oikeasti tietää, mistä ne puhuu. Ei kun just toi siis. Mä ymmärrän Aapion kannan, että ei poliisin kannata mennä saarnaamaan sinne kouluun, koska ne, ketkä on niin kuin niitä ongelmissa olevia, niin nehän jo lähtee pois ja karkuu sitä poliisiin. Ei tapahdu mitään muutosta. Mutta jos ne olisi oikeasti sieltä niin kuin tavallaan lähiökundeja, mimmejä, mitkä niin kuin on käynyt sen saman elämänkoulun ja valinnut sitten poliisin tien ja ne menisi puhumaan sitten niihin lähiön kouluihin, niin voisiko se muuttaa jotain? Kyllähän se voisi. Joo. Että ne oikeasti tietää, mistä ne puhuu. Ne voi kertoa, että on oikeasti muutakin vaihtoehtoja. Ainut vaihtoehto saada rahaa ei ole se, että sä käyt ryöstää ihmisiä tuolla pankkiautomaateen. Joo. Vaan, et, niinku, mun mielestä nuorempanakin pitäisi saada ensin kesätöitä. Joo. Se, kun nuorilla on tarve rahaa, niin ei saa sitä oikeastaan mistään. Joo. Jos sä oot sen alle 14, mikä sitä raja nyt ikinä onkaan, niin sit sä saa rahaa. Niin ja sit moni niin 14-vuotiaan ei enää välttämättä asu kotona. Niin. Se on se haaste. Mun mielestä sitä ei niin kuin moni ymmärrä, kun itsekin puhunut siitä, että kaikilla nyt ei ole niin auvoiset olosuhteet lapsena. Että olisi se niin kuin oma koti ja lämmin ruoka 2 kertaa päivässä kotona odottamassa valmiiksi tehtynä. Niinpä. Miten rahaa, siis minkä verran Kela maksaa sit yli 15-vuotiaille? En mä ole varma, joku, mikä se on, joku 20 ehkä, mutta sitten 18-vuotiaille se on se työttömyyspäiväraha, noin 60. Mä en itse koskaan jaksa hakea sieltä Kelaa sitä rahaa. Joo. Mä en ole itse ihan varma, paljon nää antaa nykyään. Niin et sä et hae Kelan rahaa edes? Joo, ei mulla ole aikaa sellaiseen, kun mennäs vaan jossain lähiöissä. Joo. No, tämä on vähän mistä mä oon puhunut, kun mä oon taas miettinyt, että perusturvamallia pitäisi muuttaa, koska jos säkin saisit tavallaan se nyt tonni käteen kuussa ei välttämättä olisi se oikea keino, mutta se, että jos sulla olisi mahdollista saada jollain lailla kartuttaa rahavarat siten, että sä saisit oman asunnon, missä pystyisit rakentamaan omaa elämää, miettiä opiskelua tai töissä käyntiä, niin muuttaisiko se jotain? Kyllähän se voisi muuttaa ihan niin kuin koko elämän. Niin. Mun siis on oma kämppä. Ja. Mä oon saanut sellaisen erityisluvan, että mä saan 16-vuotiaan asua omillani. Ja. Niin. Sit se on sellaista, että siellä vaan istuu päivät pitkät. Ja. Mut. No hyvä, että lähdet vähän tänne ulkoilemaan, niin tämä on mun mielestä tärkeää, että näitä ajatuksia tulee muillekin, että missä niinku oikeasti mennään. Että puhunut myös sit koulun ruokailun tärkeydestä, koska sit kaikille ei välttämättä ole sitä lämmintä ateriaa siellä kotona tosiaan odottamassa. Ja jos ei sitä ruokaa saa, niin jostain se nuoret varmasti hankkii. Niinpä. Niin se menee. Ja sit jos ei saa rahaakaan, sit alkaa just ne rikokset. Ne pitää sitä ruokaa saada. Kyllä. Että sit nää pystyksi kaupasta tai sitten suoraan vaan niinku ryöstöjä, et saa sitä käteistä, sillä saa sitä ruokaa ja tai muutakin ylimääräistä. Ja. Aika rajut kuulostaa, mutta nämä oli se on tosi mielenkiintoista
keskusteluun. Mut hei, oikeesti äijä on skarppi ukko. Mun omat, että kato eteenpäin. Semmoset terveiset sulle elämää. Mä en ole mikään saivartelija, että pitäisi tehdä sitä tai tätä. Mut tee sitä omaa juttua ja luotat ittees. Joo. Jee, kiitoksia. Kiitos.